oppia suomea. Hyvä. Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Sinä osaat taivuttaa jo 4 verbityypin verbejä. Tässä videossa opiskelemme verbityyppiä numero 5. Lisäksi saat tietää, miksi me-muoto on joskus erilainen puhekielessä. Mennään! Samalla tavalla kuin verbityypissä numero 4, 5. verbityypin verbit loppuvat tavuun ta tai tä. Viimeisen tavun edessä on vokaali i. 5. verbityypin taivutus on hieman erikoinen. Katsotaan esimerkiksi verbiä tarvita. Sääntö numero 1. Poistetaan perusmuodon lopusta viimeinen tavu ta. Lisätään sen tilalle kirjaimet T, S ja E, eli C. Saamme vartalon tarvitse. Sääntö numero 2. Lisätään vartaloon persoonapäätteet. Persoonapäätteet ovat samat kuin edellisissä verbityypeissä. Hän muodon persoonapääte on pitkä e. Minä tarvitsen, sinä tarvitset, hän tarvitsee. Me tarvitsemme, te tarvitsette, he tarvitsevat. Muita 5. verbityypin verbejä ovat esimerkiksi häiritä, valita ja punnita. 5. verbityypissä ei ole KPT-muutoksia, joten taivuttaminen on helppoa, jos vain muistat lisätä kirjaimet T, S ja E. Oletko huomannut, että puhekielessä verbin me-muoto ei aina pääty kirjaimiin MME? Puhekielessä me-muodossa käytetään usein muotoa, joka loppuu kirjaimiin aan tai ään. Oikeasti tämä muoto on nimeltään passiivi, ja sitä käytetään silloin, kun tekijää ei tiedetä. Esimerkiksi kurssilla opiskellaan, ravintolassa syödään. Puhekielessä passiivimuotoa käytetään usein me-muodossa. Esimerkiksi me pelataan jalkapalloa, me juodaan kahvia. Puhekielessä on siis 2 tapaa sanoa me-muoto verbistä. Kirjoitetussa kielessä käytetään aina muotoa, joka loppuu kirjaimiin MME. Hienoa! Nyt sinä osaat jo 5 verbityypin taivutuksen. Seuraavassa videossa opiskelemme verbityyppiä numero 6. Nähdään!